Moikka! Tämän päivän treeniin tarvit vain repun. Ja repun sä voit laittaa painoksi ihan mitä tahansa sulta kotoa löytyy, esimerkiksi kirjoja. Kaikkia liikkeitä tehdään 10 toistoa. Ja alkuun otetaan 30 sekan sykkeen nosto ja loppuun 30 sekan lankku. Aloitetaan! Seuraavaksi tehdään suorin jaloin maastavetoa. Sitten hauis. Seuraavaksi ojentajat. Sitten pystypunnerus. Sitten laitetaan reppu selkään ja otetaan varpaille nousuja. Sitten kyykätään. Ja sitten viimeisenä liikkeenä 30 sekkaa lankussa. Ja tämän voi tehdä joko polvet maassa tai sitten varpaat maassa. Jes, hyvä. Ja nämä liikkeet sä voit toistaa 3 kertaa kaikkiaan.